kodista kotiin ja asetetaan tämmönen suihkuhyllykkö mun suihkuun. Mä en tiedä yhtään mitä tästä tulee. Kiitos kun autat mua. Mä oon tosiaan muuttanut, eli nyt on aika tehdä mun kodista koti. Mä tilasin Jotekselta tuollaisen nurkkahyllyn mun suihkun reunaan, ja jos joku sanoo, että Ikean jutut on vaikea koota, niin voin sanoa, että olette väärässä. No niin, tarvitaan yksi taas tämmönen. Ei tää mene. Onko näissä jotain kokoeroja? Tää ei oo niinku Tää oli siis pirun vaikea koota ja mä rakastan koota kaikkea ja mä luen oikeesti ohjeet tosi tarkkaan, vaikka mulla onkin ADHD. Niin mun on super helppo jotenkin aina seurata kaikkia ohjeita, mutta siis alettiin olemaan jo voiton puolella. Ja voin sanoa, että Ikean koottavat on oikeesti jopa helpompia, kun niissä on niin selkeät ohjeet. Mut siis enemmän yllät tonne. Ja näin se homma saatiin taas itse hoidettua. Kommentoiko alle, miten mä voisin sisustaa tätä vessaa. Tästä olisi vähän jotenkin kodikkaampi, koska nyt me tehdään mun kodista koti, että mä viihdyin siellä pidempään.